Joo, eli mä tein tän Word-tehtävän 3. tehtävän. Mä aloitin sillä, että mä vaihdoin ton fonttikoon 10-12. Sen jälkeen mä muokkasin näitä kappaleita järkevämmiksi, kun oli vähän miten sattuu täällä. Sen jälkeen mä tavutin tän, eli asettelu, tavutus, sitten automaattinen. Sen jälkeen mä tasasin noin reunat tästä. Sekä muutin rivivälin 1,5 tästä. Sen jälkeen mä muutin nämä otsikot täältä otsikoksi. Sen jälkeen mä valitsin tän tyyliruutu. Sitten mä valitsin kaikki. Ja otsikot on nyt siinä. Ja sitten mä lihavoitin nää, alleviivasin ja vaihdoin värin siniseen. Sitten mä sisensin noin kappaleet täältä. Pistin tuohon 1. Lopuksi mä lisäsin tän ylätunnisteen. Ja tässä valmis tehtävä.